Suomen siirtyminen euroaikaa viime yönä sai kansan liikkeelle. Esimerkiksi Helsingissä Suomen Pankkiin oli keskiyöllä jopa parin sadan metrin jono. Konttorin aukioloaikaa jouduttiin pidentämään, jotta kaikki halukkaat saivat euronsa. Suomen Pankin edessä Helsingissä kiemurteli puolen yön aikaan pitkä jono. Sadat ihmiset halusivat olla vaihtamassa euroja ensimmäisten joukossa. Edes yli 10 asteen pakkanen ei juhlatunnelmaa haitannut. Ensimmäinen jonottaja oli saapunut paikalle jo pari tuntia ennen ovien avautumista. Ovatko nämä ensimmäiset eurot sellaiset, että ne jäävät muistoksi vai menevätkö ne heti käyttöön? Ei, minä tarkoitan pelkästään säästö itse, koska kerran itse rahaa. Mutta onhan tämä vähän jännittävää jonottaa rahaa. No jos elässä jotain historiallista voi tehdä, niin voi jonottaa varsinkin, kun pankki tarjoaa glögiä tässä vielä jonon. Raha kuitenkin vaihtuu niin harvoin. Jos viime kertaa oli 1800-luvun puolivälissä, niin kyllä nyt yhden uuden vuoden voi käyttää siihen. Mä oon nyt täällä. Aivan kommelluksitta ei rahan vaihto sujunut. Tieto vain tasasummien vaihtamisesta yön eurotempauksessa ei kaikkia ollut tavoittanut. 100 markkaa. 70 markkaa. Meidän pussi on 100 markkaa. Voi tehdä pienempi. Ensi kommentitkin rahoista olivat varsin varovaisia. Vaikea sanoa vielä näin äkkiä. No jotenkin niin kuin Belgian tai Ranskan tai tällaisia rahoja mun mielestä. Kyllä se vähän markkaa jää, kaipuu, tulee semmoinen ehkä jossain vaiheessa, että olisi se kiva niitä markkojakin nähdä, mutta ihan positiivisesti otan vastaan nämä uudet eurot. Kiitoksia. Samaan aikaan, kun kansa jonotti euroja, valtiovarainministeri jätti markalle hyvästejä raha-automaattiyhdistyksen eurokaalassa. Kun kuulumiset kreikkalaisen kollegan kanssa oli vaihdettu, Niinistö suuntasi kansalaisjuhlaan Helsingin keskustaan. Sieltä matka jatkui edelleen Suomen Pankkiin. Mennättekö lähteä tästä heti nyt käyttämään euroja? Olen jo käyttänytkin tänään oikeastaan sen verran, kuin budjettikohtuudella kestää. Yön rahanvaihtohuumassa euron vastustajatkin yrittivät saada äänensä kuuluville. Tosin melko laihoin tuloksin. Eläköön euro! Eläköön euro! Pankkiautomaattien täyttö euroilla on sujunut jokseenkin vaivattomasti. Ja euroja on päästy ihmettelemään suunnitelmien mukaisesti. Jo tänään suomalaiset ovat käyttäneet uusia rahoja ahkerasti, vaikka kaupat ja pankit aukeavatkin vasta huomenna. Kipakasta pakkasesta ja pyhäpäivästä huolimatta ainakin Helsingissä uusille euroseteleille riitti kysyntää. Keskustan automaateilla kävi tasainen ihmisvirta. Vaikka arki käynnistyy täysillä vasta huomenna, jo tänään uusilla rahoilla maksettiin kioskiostoja, bussilippuja ja hampurilaisia. Onko nämä ensimmäiset eurot, jotka nyt nostit? Kyllä on joo, ja olisin käyttänyt itse asiassa pankkikorttia, mutta sitten se ei käynytkään tuolla mäkissä, niin sitten mun piti tulla nostamaan. Mihin aiot käyttää nyt ensimmäiset eurot? Ateriaan McDonaldsissa. Tänään menee yli 60% automaateista on euroilla ja sitten huomenna 80%. Yli 80, että kyllä tämä on ehkä 2-3 päivän työ. Miltä näyttää ensimmäinen euroseteli? Ei tässä mitään, tämä on ihan rahan näköistä. Ei tässä mitään, tämä sopii mulle. Mihin aiot ensimmäiset eurorahat käyttää? Tulee varmaan ostettua pari lippua tosta, kun lähdetään syntymäpäiville. Ja, sen jälkeen varmaan tuhlaa pari olueeseen tälleen uuden vuoden kunniaksi. Pankkiautomaatit ovat eurojen jakelussa avainasemassa. Niiden kautta vaihtuu 85% setelistöstä. Myös automaattien käyttöä, eli ihmisten setelinostoja, seurataan. Kyllä on nostaneet. Että voi sanoa, että tänään kello 12 euroja nostetaan. Ne nostettiin jo enemmän kuin markkoja, eli Suomi siirtyi euroaikaan kello 12 tänään. Jotkut pankeista päivittivät järjestelmien vielä tänään, mikä piti osan automaattipalvelusta suljettuna puolilta öin aamupäivään asti. Joko itse olette nostanut euroja? Kyllä nostin sekunnin yli puolen yön. Mihin käytitte ne? Ne on vielä taskussa. Uutta valuuttaa jonotettiin innokkaasti kaikissa euromaissa, jopa Saksassa, jossa uuteen rahaan on suhtauduttu penseästi.
Euro on käypää rahaa myös Britanniassa, ainakin turistien suosimissa kaupoissa ja ravintoloissa. Saksan suurimmissa uuden vuoden vastaanottajaisissa Berliinissä valtiovarainministeri Hans Eichel sai käteensä ensimmäiset eurosetelit Bundesbankin pääjohtajalta Ernst Weltekeltä. Tavalliset saksalaiset haalivat ennen muuta uteliaisuuttaan euroja käsiinsä raha-automaateista heti puolen yön jälkeen, tietysti juhlatunnelmissa. Vain harvat lähtivät heti tuhlaamaan eurojaan. Tungos raha-automaateilla on jatkunut koko uuden vuoden päivän myös muissa euromaissa. Kaikkein innokkaimmin euroja ovat nostaneet belgialaiset. Saksan suurissa kaupungeissa euroja on tänään voinut nostaa myös pankkikonttoreiden kassoilta. Taksikuskit ja pienien puotien pitäjät ovat vielä tänäänkin joutuneet antamaan eurojen vaihtorahaksi Saksan markkoja. Erityisesti Italiassa ja Kreikassa vähittäiskauppa ja ravintolat ovat kärsineet vaihtoeurojen puutteesta. Britanniassakin siirryttiin tänään euroaikaan, vaikka maa ei olekaan liittynyt mukaan yhteisvaluuttaan. Kaikki suurimmat kauppaketjut ja monet ravintolat ja pubitkin, varsinkin Lontoossa, ottavat maksun vastaan punnan lisäksi euroissa. Yhteisvaluutan kannattajat järjestivätkin tänään Lontoossa ostoskierroksen, jonka aikana ei tuhlattu puntaakaan, mutta sitäkin enemmän euroja. Pääministeri Tony Blair esikuntineen toivoo, että nyt kun euro on oikeasti koettavissa ja nähtävissä, brititkin viimein kääntyvät yhteisvaluutan kannattajiksi. Tällä hetkellä vastustajilla on selvä johto, mutta yli kolmannes kansasta ei ole vielä päättänyt, kumpi olisi parempi, punta vai euro. Hovi sen sijaan on jo puolensa valinnut. Buckinghamin palatsi, Windsorin linna ja muut kuninkaallisen perheen omistavat turistinähtävyydet myyvät vastakin pääsylippoja ainoastaan punnilla valtakunnan parhaiden perinteiden mukaisesti.